No niin, eli Kalliomäki podcast, Alex Stubb, tervetuloa. Tänään sä oot ollut kauppakeskus Sepässä ja nyt täällä Crazy Townilla tapaamassa kansaa, äänestäjiä. Minkälainen siellä on ollut tunnelma äänestäjien keskuudessa tänään Jyväskylässä? Ihan hyvä tunnelma oikeastaan kaikissa niissä paikoissa, kylissä, kaupungissa, jossa ollaan oltu tässä viimeisen 8 viikon aikana, niin aika hyvä tunnelma. Pressavaalithan on vähän enemmän tällainen henkilövaali, että se ei ole vahvasti puoluepoliittista. Moni haluaa, että tasavallan presidentti onnistuu taas. Moni haluaa, että pääministeri epäonnistuu, että siinä missä lähtökohdat on vähän erilaiset. Hyvä tunnelma oli tänäänkin. Joo. Tuossa näkyy kuva Jyväskylästä ja ideana oli tänään, että katseltaisiin vähän mitä ihmiset on vastaillut siihen, että millaisia huolia niillä on ja mitä muita kysymyksiä mun verkoston jäsenet on halunnut sulle lähettää. Tuossa on 498 Instagram-seuraajaa. Seuratkaa Instassa, niin saatte Aleksin vastaukset mahdollisimman nopeasti. Ja kurkataan tämmönen polli, minkä mä laitoin LinkedIniin. Mikä näistä aiheuttaa sinulle eniten huolta tällä hetkellä? Ihmiset on vastanneet sota 14%, talous 50%, arvot 21% ja muu kerro kommenteissa 14%. Mitä ajatuksia herää? Vastaako tämä sitä, mitä tänään tai kampanjan aikana sä oot kuullut ihmisiltä tuolla? Eli talous suurimpana ja sota, arvot ja muut asiat sitten sen jälkeen. Joo, kyllä tämä on aika oletettava ja odotettava vastauspatteristo. Varmaan jos tulkitsee, mutta ei ylitulkitse, niin Suomihan on tällä hetkellä erittäin turvallisessa asemassa. Eli meillä on uskottava itsenäinen puolustus, meillä on NATO-jäsenyys, EU-jäsenyys ja kohta puolustuskumppanuus Yhdysvaltojen kanssa. Että niin kuin turvallisuustilanne on hyvä. Ja niin kuin varmaan toi oli merkki siitä, että sota ei lähde tuosta tänne päin leviämään. Talous on hirveän henkilökohtainen asia. Ja totta kai tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa, jossa aina mietitään, että miltä se oma pankkitili näyttää ja onko työpaikkaa ja miten pystyn nämä asuntovelat hoitamaan, niin se on aika normaali, se on tulokulma. Ja arvot, se liittyy varmaan tähän niin kuin yhteiskunnan kahtiajakautumiseen. Mehän ollaan käyty aika räväkkääkin keskustelua sekä edellisen hallituksen että nykyisen hallituksen aikana Suomesta, joka on aika identiteettipolitiikkaan perustunut ja kahtiajakautunut, ja siihen tulee tämä arvokeskustelu, että mun mielestä ihan fiksu kokonaisuus. Presidentin pitää yhdistää kansaa myös arvokysymyksissä. Miten sä lähestyt sitä? Varmaan enemmän esittämällä, tai sanotaan näin, että vähemmän esittämällä mielipiteitä, enemmän kuuntelemalla. Se on erittäin hyvä. Koska tosiasiahan on se, että aika usein niin on helppo esittää se mielipide, mutta huomattavasti vaikeampi olla empaattinen ja asettautua jonkun toisen ihmisen asemaan. Otan nyt esimerkki, tuossa on nyt talous. Että jos on ihmisellä taloushuolia, niin lähdetkö tuomitsemaan vai lähdetkö kuuntelemaan? Tai jos ihminen on huolissaan vaikkapa ilmastonmuutoksen tulevaisuudesta ja merkityksestä omaan elämään, kuunteletko vai komennatko? Ja sitten vaikkapa maahanmuutto on hyvä esimerkki kanssa. Jos ihmisillä on legitiimi huoli maahanmuutosta, niin keskustellaan se läpi mieluummin kuin, että lähdetään ikään kuin ylhäältä päin alas päsmäröimään. Kurkataan täältä Virpi Peuhkurisen vastaus tuohon polliin. Eli Virpi oli sanonut näin: pelon lietsonta, koska pelko tunteena lamaannuttaa ihmisen rationaalisen ajattelun. Ihminen, joka ei kykene ajattelemaan itsenäisesti, kyseenalaistamaan ja tutkimaan asioita avoimesti, on pitkälti toisen johdettavissa. Pelkoa on käytetty massojen hallintaan kautta historian näihin päiviin asti. Se vähän huolettaa. Mikä olisi sun viesti presidenttinä Suomelle ja maailmalle, kun pelkoa olisi ilmassa paljon tai sitä jopa lietsottaisi? No, mä oon aika pitkälti lähtenyt aina siitä, että ikään kuin kun yrittää kartoittaa ja kertoa maailmantilanteesta, niin se pelon lietsonta on hirveän helppoa. Jokainen voi ikään kuin kauhistella vaikkapa eilen alkanutta Hamasin hyökkäystä Israeliin tai yli 600 vuorokautta sitten alkanutta Venäjän hyökkäystä Ukrainaan. Me voidaan pelotella terrorismilla, me voidaan pelotella ilmastonmuutoksella, maahanmuutolla, me voidaan pelotella epidemioilla, pandemioilla.
Ja se on oikeastaan hirveän helppo, mutta musta on se vaikeampaa sitten löytää ratkaisuja niin, että miten viedään eteenpäin. Yksi perusongelma, mikä meillä demokraattisessa yhteiskunnassa tänä päivänä tietysti on, että me ollaan vähän menettämässä sitä niin kuin meidän autonomiaa rationaaliseen ajatteluun, koska algoritmit tunkee meille sosiaalisen median kautta jonkun tietyn tyyppistä informaatiota, joka vahvistaa sitä sun pelon tunnetta ja näkemystä, ja siitä pitäisi päästä jollain tavalla eroon. Viimeinen pointti. Demokraattisen yhteiskunnan kulmakivihän on se, että meillä on ainakin päällinpuoleinen yhteisymmärrys siitä, mikä on fakta ja mikä on fiktio. Se näyttää vielä puuttuvan meidän yhteiskunnasta tänä päivänä. Erittäin merkittävä keskustelun aihe tuolla internetissä tällä hetkellä. Otetaan kysymys Jussi Muurikaiselta, Liquido VC:n perustaja. Millaisia ajatuksia sinulla on siitä, että mielestäni Ukrainan jälleenrakennustyö alkaa jo ennen sodan loppumista? Voisiko Suomi toimia Ukrainan suuntaan sillan rakentajana ja vetää Baltian ja Nordikin reppuselässä perässään? Miten ajattelet, että voisit presidentin roolista käsin olla tässä sillan rakentajana mukana? Mä oon ollut alusta saakka itse asiassa amerikkalaisen think tankin CIS:n työryhmässä, jossa ollaan mietitty Ukrainan jälleenrakentamista ja sanotaan niistä rauhan tai tulitauon 4 ehdosta, jota on paljon pyörittänyt, niin yksi on nimenomaan jälleenrakentaminen. Mä näen sen mahdollisuutena. Mä uskon, että Suomi voi niin kuin sillanrakentajana tässä olla, mutta omalla aktiviteetilla niin vedetään muut mukaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla valtiollista tukea, meillä pitää olla tukea yksityiseltä sektorilta. Ihmisten pitää ymmärtää, millä tavalla julkinen ja yksityinen rahoitus tulee edesauttamaan Ukrainan jälleenrakentamista. Pitää ymmärtää, mitä julkinen pankki, kuten EBRD tai EIB näissä hommissa tekee. Eli kannattaa olla valppaana. Ukrainalaiset itseään tietysti haluaa, että jälleenrakentaminen alkaa jo nyt. Ja osittain varmaan sitä tehdään, mutta ehkä se on jälleen korjaamista enemmän kuin jälleenrakentamista siihen saakka, kunnes sota on loppu. Mutta kannattaa olla, jos ei lähtökuopissa, niin jo tällä hetkellä paikalla miettimässä, että miten voidaan jälleenrakennus tehdä. Vähän tuohon, mitä viittasit aiemmin, niin Henri Halmia, Myyntitalon perustaja, on sanonut, se, että ihmiset ajattelevat yhä vähemmän omilla aivoillaan ja ohjautuu vain erilaisten houkuttimien, mielipiteiden sekä tekoälyjen maailmaan. Se aiheuttaa huolta. Ja Teijo Kelander Aivokapinasta on kysynyt, että mikä on tärkein kriittisen poliittisen ajattelijan ajatustyökalu? Vähän niin kuin jatkokysymyksenä tähän samaan. Miten sä etsit tietoa, johon sä voit luottaa tai jaat sitä eteenpäin? Joo, no ehkä tuohon sopii varmaan 2 vastausta, josta ensimmäinen liittyy tuohon ensimmäiseen, että miten voidaan enemmän ajatella omilla aivoilla. Ongelmahan meillä on ikään kuin ne algoritmit, joista äsken puhuttiin, jotka ikään kuin syöttää sulle informaatiota tietystä suunnasta. Ja se liittyy myös ikään kuin meidän aivotoiminnan uudelleen viritykseen, joka pohjautuu tällaiseen erittäin nopeeseen ajatteluun, niin kuin dopamiiniriippuvuuteen vaikkapa sosiaalisesta mediasta. Et siinä vaiheessa, kun itseni kaltaiset ihmiset on screenillä yli 8 tuntia päivässä ja hakee niitä virikkeitä ja sytykkeitä, niin sä et ikinä pysähdy syvällisesti ajattelemaan. Ja silloin me tullaan tuohon toiseen kysymykseen, että mikä on tärkeää kriittisen poliittisen ajattelijan ajatustyökalu. No se on se, että pysähtyy, lukee, kuuntelee, katselee, keskustelee, eikä vaan koko ajan surffaa. Eli mennään niin kuin pois sieltä TikTokista tai Instagramista tai Twitterin tai nykyisen X:n antamasta ikään kuin ajatusmallista, jossa se informaatiotulva on jollain tavalla kakofoninen ja sä luulet saavasi jonkinnäköistä informaatiota ja sä luulet ajattelevasi, mutta kun ihan todellisuudessa sun päälle vaan lentää erilaista informaatiota, sä et pysähdy ryhmittelemään sitä. Yksi mun suosikkikirjoista on Daniel Kahnemanin Think Slow, Think Fast, ja siinähän jaetaan ihmisen aivotoiminta 2, systeemi 1 ja systeemi 2. Ja systeemi 1 on se impulsiivinen, spontaani, nopea ajatuskapasiteetti. Se on se dopamiinivyöry. Tai ehkä se keskustelu, mikä meillä tällä hetkellä on, että sä reagoit kaikkeen, mitä mä sanon aika nopeasti. Kun taas joskus pitää pysähtyä ja mennä siihen systeemi 2, joka antaa mahdollisuuden reflektoida ja pohtia. Mua auttaa lukeminen. Mä yritän lukea kirjaa vähintään tunnin päivässä ja sitten sen lukemisen pohjalta mä teen itselleni erilaisia muistiinpanoja ja se ikään kuin pysäyttää ja auttaa siinä omassa kriittisessä ajattelussa. Thinking Fast and Slow mainitsit ja
olisiko sulla joku muu kirjasuositus just tähän maailman hetkeen mun seuraajille? No onhan niitä siis satoja, ellei tuhansia, mutta ehkä nyt muutama. Tällä hetkellä mä luen uudemman kerran Yuval Hararin 21 Lessons for the 21st Century, eli siinä on käytännössä 21 hahmotelmaa erilaisista kokonaisuuksista, terrorismista, demokratiasta, vapaudesta, autoritarismista ja niin edespäin. Toinen, mikä on aina hyödyllinen mun mielestä, on Hans Roslingin Faktojen maailma, jossa aika hyvin ja nopeasti me huomataan, että kaiken tämän ikään kuin kakofonian ja dramatiikan keskellä, niin me unohdetaan pysähtyä miettimään sitä, että maailma on huomattavasti parempi paikka kuin mitä se oli 10 vuotta sitten, 20 vuotta sitten tai 30 vuotta sitten. 100 vuotta sitten niin meidän suurimmat tappajat oli sodat, epidemiat ja nälkä. Ja nykyään sodat tappaa vähemmän kuin liikenneonnettomuudet ja epidemiat koronastakin huolimatta niin saadaan nopeasti haltuun. Ja tietysti nälänhätään kuolee vähemmän ihmisiä kuin ylipainoon. Et me unohdetaan ne perspektiivit aika usein näissä kokonaisuuksissa ja faktojen maailma auttaa sitä maailmaa ymmärtämään. Faktojen maailma löytyy myös muun muassa Bill Gatesin suosituksista, josta aikanaan itse bongasin sen. Näitä mittasuhteita on hyvin vaikeaa aina hahmottaa. Tällä hetkellä esimerkiksi tuolla tai hetki sitten Nordic Business Forumissa, kun olin, niin puhuttiin tekoälyn merkityksestä. Kuinka suuri tekoäly tulee olemaan ihan talouden kannalta? Millaisena sä itse hahmotat tekoälyn merkityksen? No, paljon tietysti niin kuin teknologisesta vallankumouksesta viime vuosina lukenut, ja itse asiassa kirja, jota tällä hetkellä kirjoitan, sen nykyinen nimi on The New World Disorder, niin se alkuperäinen nimi oli Digital Democracy or Digital Dictatorship. Ja siinä paljon pohdiskelin teknologian vaikutusta. Jos me nyt niin kuin määritellään, sanotaan teknologiakehitys johonkin malliin, tyyliin, robotisaatio, tekoäly, generatiivinen tekoäly, nanoteknologia, CRISPR-teknologia, bioteknologia, eli biologian ja teknologian yhdistäminen, niin sehän on samalla mahdollisuus ja uhka. Eli kaikki lähtee liikkeelle siitä, että tämä kehitys muuttaa talouden ja tavan, jolla me tehdään töitä. Se muuttaa politiikan ja tavan, jolla me kommunikoidaan. Se on jo muuttanut sodan ja tavan, jolla käydään sotaa. Ja se muuttaa tieteen ja tavan, jolla me ollaan ihmisiä. Ja sitten tekoälyn kohdalla on kyse siitä, että millä tavalla sä voit koteloida sen hyödylliseksi instrumentiksi meille ihmisille, riippumatta siitä, oletko vaikkapa tehdastyöläinen tai ajatustyöläinen. Eli millä tavalla sä käytät sitä instrumenttia. ChatGPT 4 on tästä hyvä esimerkki, että millä tavalla me yliopistossa voidaan sitä käyttää, mieluummin kuin että ikään kuin me eletään siinä maailmassa, että syötetään vaan joku tietty käsky ChatGPT:lle ja sitten annetaan se vastaus sellaisenaan. Eli vaihtoehtoja on monenlaisia. Kyllä mä näen tekoälyn enemmän mahdollisuutena kuin uhkana, mutta olen myös tietoinen siitä koulukunnasta, joka haluaisi regulaation nyt ja heti. Kyllä, minäkin haluan tekoälyä reguloida, mutta sitten pitää katsoa missä vaiheessa, kenen kanssa ja millä tavalla. Tärkeintä totta kai on se, että me tehdään se globaalilla tasolla kansainvälisesti. Tommi Keski-Suomesta on seuraava yleisökysymyksen esittäjä. Kerro jokin tärkeimmistä elämän filosofioistasi. Joku sanoma, minkä haluaisit jättää ihmisten mieleen. Esim. Jos kuolisit seuraavana päivänä, niin mikä olisi viesti, jonka haluaisit perillisellesi eteenpäin siirtää? Kerro tarina tapahtumaa, jonka uskot vaikuttaneen tuon ajatuksen kehittymiseen. No ehkä se on sellainen niin kuin 4 sanan, tai oikeastaan 500, mutta 4 viestin yhdistelmä, jota on lapsille pienestä saakka kertonut, oikeastaan periytyy omilta vanhemmilta, ja jota myös kerron silloin, kun me oppilaat tuolta yliopistossa valmistuu. Se on dream, believe, work hard, succeed. Eli unelmoi, usko, tee töitä ja onnistu. Ja sen määritteleminen, että mikä on unelma, lähtee mulla siitä, että ei koskaan kyynisty, että on aina avoin, uskaltaa ikään kuin rikkoa omia rajoja ja miettiä, mihinkä omat rahkeet ikään kuin riittää. Usko tarkoittaa sitä, että sä uskot siihen omaan tekemiseen, että sä et anna ulkopuolisten tekijöiden vaikuttaa tai masentaa, koska me ihmiskuntana
Me ollaan spontaaneja, kun ollaan pieniä, mutta jossain vaiheessa me ikään kuin kaavoidutaan siihen aikuisuuteen, jossa mukamas tehdään asiat mahdottomaksi ja silloin lopetetaan se usko ja ikään kuin ajetaan ihminen alas. Kova työ, sitä vaaditaan aina, mutta se viesti, mikä mulla on sekä lapsille että oppilaille, että kovan työn jälkeen pitää myös olla hirveä määrä säkää, että sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja viimeisenä tulee menestyminen, eli success. Ja se on se kaikista tärkein. Eli viesti siitä, että menestyminen ei tarkoita sinun yhteiskunnallista asemaa. Se ei tarkoita sun varallisuutta, vaan se tarkoittaa sitä, että sä oot löytänyt omaan elämään jonkinnäköisen merkityksen. Ja se merkitys tulee yleensä siitä, että sä annat jollekin jotain ennemmin kuin otat jotain pois. Ja meidän lapsille mä oon aina sanonut, että älkää koskaan eläkö elämäänne minun uran tai vaimon uran kautta ihan samalla tavalla kuin mekään ei eletä meidän elämää heidän kauttaan. Ja silloin jos nämä 4 peruspelaajaa elämässä niin kuin pysyy jonkinnäköisessä, sanotaanko, laatikossa, eli se, että uskaltaa unelmoida ja uskoo itteensä ja tekee kovasti töitä, niin kyllä se menestys sieltä myös tulee. Kävin keskustelun LinkedInissä tuossa perheyritysasiantuntija Sakari Oikarisen kanssa. Ja hän sanoi näin, että perheyrittäjä ei jätä lapselleen perintöä, vaan perinteen. Joo. Vähän sama asia. Mun mielestä todella hyvin sanottu. Ja tietysti niin kuin, me ei ylläpidetty isän perheyritystä, eli isähän on ollut 40 vuotta NHL:n pääkykyjen etsijä Euroopassa. Eli hänen yrityksensä on niin sanotusti saanut palkkansa NHL:ltä ja sitten hän on itse työllistänyt 10 kykyjen etsijää, niin isä antoi meille eväät sille, että olisimme hänen elämäntyötään voineet jatkaa, mutta enemmän sitten viestin siitä, että tehkää juuri niin kuin itse haluatte. Mun isän paras perintö oli se, että hän joutui keskeyttämään koulun 9. luokalla, koska hänen isänsä kuoli, piti elättää omaa perhettä, auttaa äitiä ja sitä kautta 2 sisarustaan. Ja silloin hän sanoi mulle ja mun veljelle, kun me vartuttiin, että pojat, koska mulla ei koskaan ollut mahdollisuutta opiskella, niin mä haluan antaa sen mahdollisuuden teille. Ja toinen viesti, mikä hänellä on myös ollut nyt jälkikäteen, että kun aika hänet jossain vaiheessa jättää, niin hän sanoi, mä haluan antaa mun perinnön teidän lapsille, eli minun lapsenlapsilleni, koska minulle koskaan sitä mahdollisuutta ei suotu. Niin nämä on aika kivoja, sanotaanko, perinteitä. Puhutaan vielä arvoista. Tällä hetkellä sotaväsymystä on mainittu tuolla uutisissa ja kuuntelinkin sun vastausta tästä asiasta tuolla yrittäjien vaalitentissä. Mikä pohjimmiltaan on se, mikä saa tehtyä vapaista demokratioista puolustamisen arvoisen autoritäärisiä maita vastaan kilpaillessa? Varmaan vapaus ja se, että se perusarvopohja, joka löytyy liberaalista demokratiasta, niin se tukeutuu tasa-arvoon, se tukeutuu oikeuteen, oikeusvaltioon, ihmisoikeuksiin, perusoikeuksiin, vähemmistöjen kunnioittamiseen, siihen, että sä ihmisenä, sinulle annetaan mahdollisuus tehdä niin kuin haluat. Ja sitä mahdollisuutta autoritäärisessä regiimeissä ei ole jätetty poliitikkona entisenä ja kai nykyisenäkin sellaisena, joka demokraattisessa valtiossa on varttunut, niin on miettinyt sitä, että demokratian hyvä puoli on se, että kun häviää, niin voi jatkaa vapaana elämäänsä, niin kuin itse on tehnyt esimerkiksi tuolla EIB:ssä, Luxemburgissa ja Firenzessä yliopistossa. Mutta jos olisi autoritäärisen regiimin vetäjä diktaattori, niin aika usein sitä päätyy joko kaltereiden taakse arkkuun tai maanpakoon. Sekin on puolustamisen arvoinen asia, siis se vapaus. Nämäkin presidentinvaalit käytäisiin vähän ehkä vähemmän leppoisissa tunnelmissa, jos oltaisiin erilaisessa maassa. Puhutaan ulkomaankaupasta. Siinä kyselyssä mainittiin talous suurimpana. Mihinkä maihin meidän tulisi nyt katsoa, jotta me löydetään uusia kauppakumppaneita, kun lännen ja Venäjän välillä on kiristynyt välit ja Kiinankin kanssa? No, ehkä niin kuin entisenä ulkomaankauppaministerinä sitä ymmärtää, että ei voi ikään kuin suoraan määritellä, että tuon maan kanssa me haluamme. Mutta se yleiskuva on ehkä se, että se maailma, johon itse vartuin, kun aloitin opiskelut 1989, se oli hirveän markkinapainotteinen. Eli silloin me elettiin maailmaa, jossa kommunismi, eli siis valtio, oli omalla tavallaan kuollut.
lisäarvon tai varsinkin taloudellisen kasvun tuottajana. Kaiken piti olla vaan markkina ja pois valtio. Nythän me ollaan ikään kuin sitä tasapainoa tai heiluria viety takaisin sinne valtion suuntaan. Eli valtiokapitalismi, teollisuuspolitiikka, protektionismi on tavalla tai toisella tehnyt paluun. Meidän lähtökohta tietysti on Eurooppa ja Euroopan unionin sisämarkkinat, eli ne 27 maata, joiden kanssa me olemme samassa yhteisössä. Sen jälkeen mä lähtisin hyväksi käyttämään meidän uutta NATO-jäsenyyttä suhteessa meidän liittolaisiin, erityisesti Yhdysvaltoihin. Ja sehän me nyt ollaan nähty esimerkiksi, että Yhdysvallat antaa paljon painoarvoa Nokialle. Minkä takia? Sen takia, että verkot ovat strateginen osa meidän taloutta ja informaatioteknologiaa, ja he eivät halua olla Huawein kanssa tekemisissä. Jälleen kerran mahdollisuus. Mutta kyllä mä sitten lähtisin myös katsomaan Kiinan suuntaan tietyissä puitteissa, ja tietysti Intian suuntaan, Afrikan suuntaan, mutta ikään kuin ukaasina presidentiltä, että nyt me teemme kauppaa vaikkapa Indonesian kanssa, niin siitähän varmaan meidän markkinatalouteen pohjautuvat yritykset päättävät aivan itse. Mua on pidemmän aikaa mietityttänyt se Afrikka. Kun mä katson sitä ja katselen dokumentteja tuolta YouTubesta, niin näyttää siltä, että Kiina pyrkii ottamaan kaiken irti Afrikasta. Mun silmiin se on näyttänyt siltä, että Eurooppa on jäänyt vähän passiiviseksi siinä. Mä oon kysynyt sitä, että pitäisikö meidän enemmän mennä rohkeammin sinne ylipäänsä osallistumaan, käymään kauppaa, tekemään yhteistyötä, koska Kiinalle näyttää olevan paljon hyötyä Afrikasta. Joo, ilman muuta pitää. Ja ehkä tähän 2 vastausta. 2016 kirjoitin Financial Timesin kolumnin, jonka vähän provokatiivinen otsake oli, että For China, Europe is the new Africa. Ja silloin mun argumentti oli se, että samalla tavalla kuin Kiina käytti hyväkseen Afrikan luonnonvaroja, he yrittävät tehdä saman teknologian puolella Euroopassa, eli pitää olla ikään kuin varuillaan. Toinen huomio on se, että ehkä meidän pitää lopettaa ajattelu Afrikasta pelkästään kehitysyhteistyön kohteena ja miettiä oikeasti sitä kauppakumppanuuksien kautta. Se on työlästä. Sen takia meillä on suurlähetystö-edustustoverkko, jota voi hyväksi käyttää. Sen takia tasavallan presidentin, ulkomaankauppaministerin ja muiden ministerien minun mielestä pitää tehdä viennin edistämismatkoja. Eli kannattaa hyödyntää, koska meillä on se hyvä puoli, että kyllä me olemme hyvässä maineessa, koska olemme olleet kehitysyhteistyön antajia ja koska meillä ei ole kolonialistista siirtomaataustaa. Vielä viimeinen kysymys Ukrainasta. Tällä hetkellä tosiaan sitä mainittua sotaväsymystä tuolla puhutaan lehdistöissä, politiikassa, vapaissa maissa aina heilahtelee vähän puolueiden mukaan asiat. Mikä on nyt se, mitä Suomi voi tehdä, jotta maksimoidaan oikeanlainen tuki Ukrainalle? Joo, ensin pitää tietysti katsoa, että onko se sotaväsymys todellista, ja yleensähän se löytyy sitten mielipidemittauksista, joita tehdään. Nyt on viimeisimpiä niissä nähnyt, mutta ehkä siinä julkisessa keskustelussa on kuplinut Puola, johtuen siitä, että heillä on vaalit 15. päivä lokakuuta. Slovakia, jossa oli vaalit viikko sitten sunnuntaina. Unkari tietysti, koska Unkari on Unkari. Ja sitten Yhdysvallat, koska vaalit on tulossa ja nähdään, että on tiettyä liikehdintää siitä, että Ukrainaa ei pidä enää tukea. Jos tästä jonkun hopeareunuksen hakee, niin on se, että joka kerta kun on ollut jonkinnäköistä oireilua sotaväsymyksestä, niin silloin Putin on onnistunut pommittamaan koulun, sairaalan, teatterin ja nyt viimeksi asuinrakennuksen, jossa kuoli 300 ihmisen kylässä, niin 49 ihmistä. Ja nehän on sellaisia asioita, joille voisi selkeää kääntää. Mä luulin, että sotaväsymys olisi tullut aikaisemmin inflaation kautta, ruoan hinnan kautta, energian hinnan kautta, mutta ei se vielä ole tullut. Ja kyllä mä uskon, että Suomi osana Euroopan unionia ja NATO-jäsenä tulee jatkamaan Ukrainan tukemista hamaan loppuun saakka. Kiitoksia paljon tästä podikeskustelusta. Lykkyä tykö kampanjointiin ja hienoa, että pääsit käymään Jyväskylässä. Kiitos oikein paljon. Tilatkaa Kalliomäki podcast. Tuohon counteriin tarvitaan lisää seuraajia ja näitä klippejä Instasta sitten satelee. Jees. Kiitoksia seuraajille.